Pukalassa Oskun kanssa kävelemässä tänne yhdelle laavulle. Laavun nimeen kyllä tiedä. Ollaan kävelty nyt se reilu kilometri. Osku, tule! Muumit on mukana ja akkarat on mukana ja noi hernesopat on mukana ja housut tippuu koko aika, kun ei ole vyötä. Ja tää on ihan hienolla paikalla. Vähän tuli taas liikaa pistettyä vaatetta päälle. Me pukkaan läskille hikeä pikkusen. Pakko korjata näitä housujen asentoa. Mennään vaan pokukkaan. Tuosta mikä jätettiin auto, niin siitä on kävelyä se 1,6 kilometriä. Siinä Pukalassa, Oriverellä ollaan. Tän löysin sillain, että mä jätin muutama viikko sitten tuon Siitinjärvelle auto. Siitä oli 2,2 kilsaa kävelyä. Tästä on vielä se 450 metriä suurin piirtein.